Eskelen onhan täällä valokuva ja klikin ryhmässä. Mennään katsomaan teitä. Tällä alkuvuonna me saatiin tehdä yhteistyötä HAM Taidemuseon kanssa ja sieltä meidän piti kuratoida teitä. Mä valitsin tämän Pertti Sammalahden teoksen Tistisaari. Eli tässä teoksessa on sammakko vedessä ja siellä näkyy taustalla kuutama. Mä tykkään tästä teoksesta sen takia, että siinä on ihana tämmönen asettelu ja kivat tollaset viivat. Mä tein siihen vastinparin, jos näkyy mun kissa ja sitten se on meidän kotitieltä otettu. Mä yritin tehdä siihen samanlaista tunnelmaa ja samanlaisia viivoja. Ja sitten mennään katsomaan lisää mun töitä. Eli tässä on mun työvaihtoehtoja, joka on otettu viime kevään alussa Ruttopuistossa. Ja tässä on tommonen hautakivi ja sitten tollanen tosi iso puu. Se oli oikeastaan tosi aurinkoinen päivä. Se oli eka päivä, kun meillä oli tää tunti. Ja sai kuvaa ihan mitä vaan halusi. Sitten kun mä kävelin ton haudan ohi, niin mun silmään tuli semmonen aurinkoinen pistos tai semmonen. Ja sitten mä päätin ottaa sit kuvan. Mun mielestä nämä sopii tosi hyvin yhteen, koska niissä on samanlainen tumma tunnelma. Ja sit mulla on vielä yksi jäljellä. Eli tää on mun työ Astumisen ilo. Ja meillä oli silloin tehtävänä kuvata kollaasi aiheesta liike. Mulla oli vähän haasteita tämän aiheen keksimisessä. Sitten mä istuin alas ja katon mun kenkiä. Ja sit mä vaan otin tosi monta kuvaa mun kengissä, koska se oli ainut juttu, mitä mä silloin keksin. Sitten mä asettelin tälleen, että sitä olisi kiinnostavampi katsoa, niin mä jätin tollasia intimidiaattilaa. Kiitos, kun kirjoitte mun kanssa näitä mun valokuvia. Ja nähdään joskus. Hyvä, moikka!